Oikein hyvää iltaa taas teille kaikille ja me täällä studiossa rupeamme ratkomaan tätä kuvaristikkoa. Saapas nyt nähdä, miten tässä tänään käy. Välillä se tuntuu olevan vähän vaikea ja välillä sitten taas päinvastoin. Ja meillä on tänään ratkomassa täällä itse yksi kivikasvoista, Ilkka Hemming. Iltaa. Koska syödään? No sitten myöhemmin. Odottelen nyt vaan ensin työt ja sitten muut. Ja siellä Ilen yläpuolella suosittu laulaja tämä Paula Koivuniemi. Hei kaikille. Ja Paulan vieressä TV:stä tuttu Seppo Kolehmainen. Terve. Ja sitten toimittaja Pirkko Piikolve. Joo, minä täällä istun utalana, utamina ja utrana. No niin, ja katsotaan nyt sitten miten käy. Ja ei muuta kuin me aloitetaan ja otetaan ensimmäisenä täältä vihje numero 33. Ja se on tekstivihje. Te näette sen tuolta monitorista. Hämeen. Ei mitään vielä, hyvä näkö. Mä sovitin, että minä sitten annan vuorot. Ja tässä on 5 kirjainta. Ensimmäisenä siellä aloittaa Ile. Ja tästä näin 5 kirjainta. Hetto. Jaha. Mitäs Paula? Jotain nyt. Jotain nyt vai? Kirjainta, joo, jotain tähän. Mä kuulin äsken, että Ilkka sanoi jotain Hämeen lääni. Jaha, mitäs Seppo? Hetto. Jaha, entäs Pirkko? Hyksi. Jaa, hyviä ehdotelmia tuli, mutta täällä on yksi, joka tiesi sen, Paula. Paula tiesi, että kysymyksessä on lääni. Tosiaan se on lyhenne tuosta Hämeen läänistä. Hienoa. Ja 400 markkaa tuli siitä Paulalle. Kiitti. Hyvä juttu. Ja sitten seuraava vihje on 43, anteeksi. Ja se on tässä ja se on kuvanauha. Lehdet suikea puikeat, joo. Yksi emiö, 3 hedettä, joo. Mitä sä teet? Minä yritän saada selville, mikä tämän kasvin nimi on. Terälehdet ovat rosoreunaiset. Selvä juttu. Tämä on annan silmä. Ei oo. No, sitten se on rysanteumi. Ei oo sek. No jokin huonekasvi se joka tapauksessa on. Oikein. No niin, ja ensimmäisenä vastaa Paula. Hirveän vaikea kysymys. Kun mä näen sen pienen kuvan, niin mä näen ihan selvästi sen hääpari. Niin. Sitten se sana ei sovi siihen. Joo, jotain se olisi 8 kirjaa. Seuraava. Anta mennä ohi. Ja mitäs Seppo? Määritys. Aha. Entäs Pirkko? No mä sanoisin, että kämmekkä. Jaha. Mitä Silkka sanoo? Tältä etäisyyttä nähtynä se on ilmiselvä kämmykkä tai sitten ei. Joo, varmaan se olisi voinut olla joku kämmykkä, mutta sitähän ei kysytty, vaan oikea vastaus on Sepolla. Se on määritys. Siinähän ihan selvästi määriteltiin, että... Siinä kysyttiin huonekasvia. Ei, pitää kuulla tarkemmin. Nämä on tällaisia vähän... Siinähän määriteltiin, että mitä kasvi kenties. Kunnioitukseni nousee edelleen vaan kohta. Kiitoksia. Mä tiedän, että sulla alkuakkaan on. Kyllä, se on hyvästä orastaa. No hyvä. Hyvä, ja me jatketaan siitä. Ja numero 38 on seuraava vihje. Se on valokuvavihje. Te näette sen tuolta monitorista. Ja siinä on 4 kirjainta. Saako vastata? No, sä oot siellä valmiina jo. Aisa. Antaa mennä. Ja mitäs Pirkko? Aisa. Ilkka. Leki. Mhm. Ja Paula. Ripa. Kyllä se ripakin varmaan olisi ollut oikein, mutta Aisa oli tässä oikea vastaus. Silmälasin sankaahan myös kutsutaan Aisaksi. Ja siellä on Seppo ja Pirkko, jotka tiesivät. Ja meidän päin se on ripa. Onko se teidän päin ripa? Täältäin. Nämä murreerot just on hyvin vaikeita. Sepä, se kun on niin eri kun on Savosta, niin... Miten se on Savokseppo toi? Aisa. Aisa on kannattaja. Niin, joo, 300 tuli tästä nyt sitten näille tietäväisille.